vittu. Nyt on vihainen. Ei vittu. Tuo kompeli. Oh my god. Nyt on Vittu runkut. Laittamut väärinpäin. Oi nyt. Sä ottaa porrasottaa. Se yrittää katsoa. Kato nyt se vaani. Eikö se esittää. Nyt se yllätty. Jalastakin. Lähti palanen siitä. Oh my god. Se otti vähän hittiä tuo. Yritti päästä selkään. Jalasta repii vittu. Melkein pääsi selälle. Ei vittu, se puuttuu biitti tossa jalasta Niin vittu. puuttuu. Perkele. Oh shit. Oh shit. Oh! Nyt se kato pistää siihen sitä ainetta vittu. Mitä se nyt on? Kato. Kusee siihen päälle vielä vittu. Kato, miten sitten kerää voimia. Kerää voimia. Vähän taktikaa nyt. Alkerea. Se kerää yleisöä puolella. Se menee silleen niinku kehään silleen kiipeäkö. Nyt on kiire.